Heittokeihään kammottava ase, joka on psykologisessa sodankäynnissä tärkeä. Se kylvää pelkoa yhtä lailla kuin kuolemaa vastustajan riviin. Mutta tässä he rynnäköivät ensin keihäiden kanssa. He yrittävät murtaa muurin. Pieni askel taaksepäin. Uusi rynnäkkö. Ja taas taistellaan. Joka yleisö tässä voitte taas kannustaa taistelijoita. Verta, luita ja hampaita. Huudatetaanpas tätä. Verta, luita, hampaita. Verta, luita, hampaita. No niin, te. Ei kuulu kujempaa. Verta, luita, hampaita. Verta, luita, hampaita. Aivan loistavaa. Taistelu on armoton, mutta se on myös tasaväkinen. Raivo ja Sisu ryönärien puolelta pitää pintaansa kaartin kovaa nyt kurinalaista joukkoa kohtaan. Joukkiot vetäytyvät keskenään. Apulaisemme hakevat keihäät pois. He eivät tarttuneet kenenkään, joten ne pyörivät nyt jaloissa. Kaksi esitaistelijaa tulee joukoista edustamaan sotureitaan. He käyvät kunniakkaaseen kamppailuun. Soturit polvelle. Ja tässä lyötää tahtia. Hei! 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 Kaartin puolesta taistelee Tore Julva. Hurrauksia kaartin soturille! Hurrauksia ryöväri soturille! Ja taas lyödään tahtia. Hei! Hei! Enemmän.